Arvoisa puhemies, kun markkinavakausvaranto käynnistyi vuoden 2019 alusta lukien, ajateltiin, että se vakauttaa päästöoikeuden hintoja ja nostaa päästöoikeuksien hintoja. Näin on käynytkin. Hinnat ovat nousseet todella paljon, aina 100 € asti. Vakaus ei ole kuitenkaan totta. Volatiliteetti on tällä hetkellä edelleenkin aivan liian korkea. Nyt kun ollaan kiristämässä päästökauppajärjestelmää, on erittäin tärkeää, että meillä on mekanismi, jolla voidaan jatkossakin vakauttaa päästöoikeuksien hintaa, pienentää volatiliteettia ja huolehtia siitä, että hinta ei nouse taivaisiin. Tässä mielessä tämä markkinavakausvarantoon tehtävä pieni tarkistus on hyvä. Me tarvitsemme sitä ja sitä tulee käyttää tavalla, joka takaa oikeasuhtaisen hinnan ja vakaan päästöoikeuksien hintakehityksen. Kiitoksia.